4, 6, 80. Ai, kato. Voi, et, sä ei edes tajua mitä on tapahtunut. Kato! Ui! Tää on ihan ihmeissä. Oh. Kattokaa. Mä menen hänellä pystyssä. Voi miten söpö on tää. Tää on ihan ihmeessä. Terve! Onpas se söpö. Oi, tuolki yksi pyörähtelee. Oi. Oho. Nyt on muisti täynnä. No vähän pörheen. Joo. Pitää ottaa toinen puhelin, että mä saan valokuva. Vähän nujua. Tolla hieno pää. Ai niin, tuolla oikein puolen pääsi.